Heippa! Slice on Satakunnan opiskelijaetupalvelu, joka yhdistää alueen yritykset ja opiskelijat. Alueeltamme löydät Suomen parhaat opiskelijaedut. Kiitos tästä kuuluu opiskelijoille, palvelun yhteistyökumppaneille ja ennen kaikkea etuja myöntäville yrityksille. Palvelu on toteutettu yhteistyössä satakuntalaisten koulujen, opiskelijajärjestöjen ja muiden alueen kumppaneiden yhteisponnistuksena. Opiskelijamyönteinen imago kehittää alueemme vetovoimaisuutta ja elinkeinoelämää, jonka lisäksi opiskelijat saavat aidon oppimisympäristön. Palvelusta löytää valtavasti erilaisia etuja hyvin monen eri toimialan yrityksistä. Voit hakea kätevästi etuja toimialan, yrityksen tai hakusanahaun mukaan. Opiskelijan kannattaakin aina ennen ostopäätöstään katsoa, mitkä alueemme yritykset tarjoavat opiskelijaetuja. Edut myönnetään kaikilla voimassa olevilla korteilla. Riittää, että sinulla on voimassa oleva virallinen opiskelijakortti. Katukuvassa tunnistat opiskelijaystävälliset yritykset kätevästi Slice-jäsenyritys Tarrasta. Muista hyödyntää etusi aina nähdessäsi tämän tarran. Muistathan seurata slice.fiitä myös sosiaalisessa mediassa. Pysyt ajan tasalla uusista eduista ja voit osallistua moniin kilpailuihin.